Niin, meillä ollaan nyt aika lähekkäin tässä. Uskalletaan me käydä kyykkyyn. Äläs. Lyötkö munille? Älä lyö munille. Voi tehdä kipeät. Älä lyö munille mua. Tohveli näkyy kuvassa, niin aika lähellä ollaan. Niin. Ai ei kestä nauraa. No ei sitten. Kyllä nyt on uhkaavan näköinen tilanne. Uhkaava on tilanne, mutta... Alkaako se vähän niin kuin menee tuo kiimaa, vaikka tämä tuommoinen vähän ohittaa, jos ei se enää niin on niin aktiivinen. Niinkö? Kato, perhana. Hirveä se äänen se saa. Joksa lyö. Mä harria körmyttää välillä, niin mä saisin siitä kuvia. On vaan harri paikallaan, ei se. Älä hyökkää muhun kimppuun, ei se kato kannata. Mä oon isompi. Niin, mä oon isompi. Kato, tossa näkyy mun saappaankärki. Oi, tekisikö sun mieli hökätä mulla silmille, niinkö? Älä perkele, mehän ollaan kavereita. No, kato noin, kato pälähtäähän se oikein punsi. Jumalauta, kyllähän se lyö. Ai saatana. Lopeta. Oppa nyt ihan sievästi. Ei tässä mitään. Tää on, kato, mä sulle pahaa teen. Ei tehdä pahaa. Turhaan sä mun kimppuun käyt, kun mä oon kerran isompikin. Niin, anna olla vaan. Ei kannata mua kovista. Ei kansi. Ei kansi mua kovi. Kyllä mä lähden ihan tuota pikaa. Tuota pikahan mä lähden. Niin. Sitten hän päätti, että mä jätän. Hullu jätkä, ei se lähde karkuun kuitenkaan, niin minä lähden. Semmonen on hullu metto. Jaaha, nyt se sitten räpisee, jos räpisee. Ei räpise. Ihan verillähän se on siivan tulossa. Kun ei sitä vaan kun ei sitä väistä, niin ei se silloin tule. Kyllä se saattaa silti lyödä. Pienempien päälle. Kyllä me otetaan kaveri sut kiinni ja viedään parempaa paikkaa. Tässä sun käy höplösti, sä jäät auton alla vielä. Kun se on nyt ihan vallaton tässä. Niin. Parina viimeisenä päivänä se ei mitään muuta kuin päivystää tässä keskellä tie. Niin. No. Älä. Jani vähän paimentaa. Metsopaimen. Enkvi. Jani paimentaa metsua. Näitä vähemmästäkin pataan päätynyt kuule. Kuuleksä, tää hirveä on niinku toi tommonen eko. Älä kiinni. Tästä suoraan vaan putkusta kiinni perkele. No varmaan niitä poikia.
Tuolla on auhuri pyöri. Koko ajan. No tuonne siipi pitäisi saada tuohon. No, sinne. Nyt me lähdetään, mennään toisiin maisemiin. Sehän oli luvattoman helppo rasti. Toistaiseksi. No niin. Hyvä, se on jatkuu. Nyt on siinä noin. Kyllä se reviiri ihan se Mustamäki on. Se on hyvä, kun nyt mettäkin lähtee. Niin Ottaako ne metän pois? sieltä tulee ravatioormaa ja astuu ja pöketistää ravatioormaa. Onkohan se jäi?